Kääntölaukaus ei lähde. Jättö Flink kääntää Giliatille. Pitkä pyöritys Saipala. Sitten Giliati lentää ulos ilman muuta. Täysin käsittämätön teko. Taisi olla edellisessäkin kotipelissä. Vai sitä edellisessä, kun Giliati lensi ulos. Ja terve menoa vaan. Tässä ei ole kahta sanaa. Minä voi melkein sanoa, että se oli vastustajan vahingoittamisyritys. Joo, niin kuin vähän meni yli. Meni ihan yli nyt tämä, niin kuin sen, just kun pääsi kehusta hyvää luistelua, mutta nyt käytti vähän väärää paikkaa sitä. Siinä, siinä ei kyllä Jalvantti loukkaantunut. Katsotaan nyt tuomareiden tuomio. Ei antanut ryntäämisestä. Oho. Siinä oli vaan niin kova vauhti. No, mutta niin, se, että osuko, katsotaan. Kyllä siellä käsi nousee vielä niin kuin kyynärpää kyllä ylös, että... Mutta no, nyt vaihdetaan tuomio ja ulosajo tulee. Nyt tulee oikea tuomio kyllä, koska ei tässä voida mennä ainoastaan se seuraus edellä, että kuinka pahasti toiseen totta. Sattuu. Kyllä tässä täytyy tuomiot mennä ja menee aivan oikein. Joo, hei, hei kultakypärä. Jos siinä osuu, hyppää vielä hyppää, ja kädet hyppää ja kyynärpää kovalla vauhdilla. Hyppää ja olkapää osuu suoraan naamaan. Siellä on reilu minuutti Saipa ylivoimaa jäljellä ja nyt Salcidon ajaa Ilvonen päätyy laitaankin. Siitä ei rangaistusta tule käsisyöten vuoksi, peli vihelletään poikki ja koko ajan tunteet käyvät kuumana. Toivottavasti Salcido ei tässä loukkaannut, siinä Ilvonen käy olkapää, toi vasen olkapää jää tuonne ikävästi tuonne laidan puolelle, että tuliko tärähdys, toivottavasti vaan. Aivan avoinna. Toki Bluesilla kahden maalin johto pitäisi olla turvallinen tässä vaiheessa. Siitä kiekko jää vielä Bruunille viivaan. Nyt loukkaantuu Ramsten. Mitäs nyt tapahtuu? Siinä otettiin selvästi niin kuin kiekotonta miestä, mutta en tiedä osuuko pahasti. Näyttää ainakin, että päähän kolahtaa, mutta selvästi tässä, kato. Ihan siis täysin kiekotonta miestä taklaa ohi. Tilanne ulkopuolella. Jaakko Rissanen, joka ei kyllä paljon yleensä tällaisia harrastele. Ei loukkaannut. Ole mulle jää. Aika jännä. Onko se vielä, onko se Rissanen? Siis voiko ton selvempää jäähyä olla?